sanoa, että tää on yksi mun lempikaupungeista. Tää on todella sivistynyt, todella hieno. Kaikkialla on todella siistiä. Mä tikkaan. Vähis, mitkäs fiilikset Hongkongista? No mikäs tässä, komea keli ja vähän pilvistä, mutta silti lämmintä. Ei ole ihan semmonen niin hiostava kuin voisi olla. Aika paljon erilainen kuin Kiina. Täällä on tuntuu, että hommat toimii, joukkoliikenne on mukavaa, ihmiset on siellä tosi paljon ystävällisempiä kuin Kiinassa ja homma toimii paremmin. Köpelösti siinä. Aksel pujahtaa jostain oven välistä vielä ja selvä, se lähtee liikkeelle, mutta onneksi täällä palvellaan. Jahas. Löydettiin täältä Vähiksen kanssa luistelurata. Nää kyllä mitkä hokkarit, että saa nähdä miten me näillä päästään eteenpäin. Näköjään ihan ok hyvin, kunnes ollaan kohta varmaan turvallamme molemmat. Wow. Tässä on hiukan eri tuntuma kuin hokkareissa. Yllättävän hyvin täällä kuitenkin paikallisetkin osaa luistella. Et kun yleensä just nähnyt tuolla jossain Japanissa ja Portugalissakin oli, olisikohan Kiinassakin jopa ollut tällaisia niin luisteluratoja. Niin siellä kun jengi ei yhtään koskaan luistellut aikaisemmin, niin näytti kyllä todella hassulta, mutta täällä näkään jengi ihan osaa. Että lähinnä me vaan nollataan täällä itteemme, kun tullaan tänne sähläämään. Hokkareihin verrattuna nämä piikit häiritsee, kun yrittää jotain käännöksiä jotenkin sirklatessa. Ja se takaperin luistelu ei onnistu, kun piikit tykkää saman tien kiinni. No, mikä tässä? Kuis sujuu? Jalat ihan suosia, mitä täytyy nilkkaa jännittää koko ajan. No joo, kyllä. No onneksi tässä ei ole muutenkaan tullut käveltyä viime päivinä, et jaloissa on vielä virtaa. Ei kun huppusta eipä sokkaa. Onko jalat niin suonia, että täytyy kohta lopettaa? Joo. Tätä näkyy erilaisempi. Jep. Onpas muuten alipukeutunut olo täällä. Se oli ylipukeutunut. Juu, tässä hiukan selitystä katsojille. Tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, oli vähän alipukeutunut olo. No sitten me saatiinkin sieltä niinku suorat housut lainaksi, koska täällä niinku 9 jälkeen muuttuu pukukoodi, että on pakko olla pitkät housut mielellään suorat, niin saatiin sitten, katsotaan onko Vähikselle edes oikeeta koko tarjolla. Ei sit millään. Ei millään. No kokeile sitä LX:ää, jos olisi niinku, jollain niinku logiikalla isompi. Ei tullut pohkeeseen. Kokeile nyt toisia, jos olisi niinku... Ei, kun siis ne oli jälle. Taitaa jäädä nälähousta ainakin laittamatta. Joo ei. Mutta ollaan tosiaan tässä vähän 400 metrissä. Ei oo tämmöstä pukukoppia kyllä sitten ollut. Eikö se ole yhtään häiristä, että tässä on niinku ikkuna ulos, että joku voisi tuijottaa meitä? Antaa tuijottaa, taas sen verran typerä tilanne. Pistää takaisin sortsit ja käydään suomalaiset. Juu, eipä sit päästy ihan sinne rooftop-baariin, koska ei Heikselle löytynyt tarpeeksi isoja housuja. Tultiin sitten tänne 102 kerrokseen. Täälläkin tämmönen näköalabaari. Tänään sitten päätettiin tehdä tämmönen pikku päiväretki Macauhun. Todella hienosti kyllä järjestyy tää päiväretki Hongkongista. Otettiin tuossa noin lentokenttäbussi, joka vie suoraan tänne sillalle. Ja nyt tässä näin otetaan sitten shuttle bus tosta sillan yli. Katsotaan sitten mitä Macausta löytyy.
kasinoita. Ja tässä sitten otettiinkin tämän sillan päästä päästään tällaisella ilmaisella shuttlebussilla tai jonkun kasinon ilmeisesti ilmainen shuttlebus. Ei ihan tarkkaa tietoa, että minne me nyt ollaan menossa, mutta jonnekin ainakin päädytään. Katsotaan mistä löydetään itsemme kohta. Joo, toi meidän ilmainen bussi ajoi melkein suoraan kasinoon sisään. Et siitä sitten hävittiin huimat 5 € rahaa. Ja tultiin nyt tähän näin välibisselle miettiä, että mitä sitten seuraavaksi tehdään. Täällä ei tosiaan hirveästi tarvii tosta rahasta miettiä, koska näillä käy kyllä ihan kaikki maksuvälineet. Ja myös Hongkongin dollari käy täällä ton Macaon patakan rinnalla. Ihan 1:1. Tässä oikealla, mutta oikein hyvien liikenneyhteyksien varrella kuitenkin. Free shuttle-bussit suoraan Hongkongin sillalta kulkee tänne ja menee tästä suoraan pujahtaa tonne kasinolle, että pääsee suoraan bussilla slot-masinen kimppuun. No. Shokki yllätys. Täällä on pari muutakin turistia, jotka haluaa kertaa just ne samat 2 nähtävyyttä, mitä täällä on. No niin, jos nyt oikaistaan tästä Linnanmäen kautta. Joo, kiitos. Seuraa tuli jalanjälkiä. Ai. Aikamoiset kanuunat. Joo, tää on 0. Me ollaan Macaossa. En tiedä yhtään missä ollaan, tultiin 0. Ai. Joo, on tää kyllä aika jännä, että heti täällä kasinoiden varjoissa on niinku tämmöstä asuinaluetta. Morjes, Beer Temple. No, mutta mitä olin sanomassa siis, niin aika härskit kontrastit täällä, että heti noiden kasinoiden, muun muassa ton Grand Lisboan varjoissa on niinku tämmöstä, no ehkä vähän niinku parhaat ajat on nähty jo tällä alueella. Eikä sitten julkisivusaneeraukselle olisi kyllä ehkä vähän tarvetta. Etsitään tästä taksia sitten lähdetään takas Honkkariin. Ei sillä taksilla kuitenkaan, mutta ehkä jos bussiasemalle pääsisi sillä. Tulee pikkasen porukkaa tuolla. Meillä taisi sattua tuossa päivällä aika hyvä tuuri, kun tultiin Hongkongista tänne Macaohun päin, kun ei ollut yhtään jonoa. Toki voi nytkin olla tästä suurin osa matkalla Kiinaan eikä Hongkongiin. Ja huksista keikkaa. Saavutin väärälle asemalle. Täältä lähtee noi bussit vaan Zhuhaihin ja me ei haluta näitä takas Kiinaan. Tosta jo pienet kuumotukset ehti tulemaan, kun oltiin tuossa Kiinan rajalla jo ja mulla on vielä repussa toi Tiibetin lippu, että mitenkään eikä me nyt jouduta Kiinan kautta koukkaamaan. Onneksi siitä päästiin kuitenkin vielä takaspäin ja ollaan vielä tässä näin No Man's Landilla, mikä on vähän riskialtista. Kunhan Macaohun päästään takas, niin ei pitäisi olla enää mitään ongelmaa. Juu, täällä asemalla on huomattavasti vähemmän porukkaakin jo. Jos nyt sit päästäis Hongkongiin eikä vahingossa taas Kiinaan. Voisi tulla vähän sanomista taas. No, kerranko sitä elämässään käy vähän Kiinan rajalla riehumassa Tiibetin lipunkaan.
Kaikki hyvä loppuu liian ajoissa ja niin myös tämäkin reissu nyt lähenee tässä loppuaan. Heti aamutuimaan otettiin lentokenttäbussi. Sitten siitä meillä on lento Moskovan kautta Suomeen. Eiköhän nämä seikkailut ollut tässä. Tai no, katsotaan. Kai sieltä vielä jonkinlaisia seikkailuja voi edessäkin olla. Jos yritetään uudelleen sinne Kiinan rajalle vaikka. Ja eihän ne seikkailut nyt siihen jäänetkään. Moskovassa onnistumme missaamaan lentomme, kun koomailimme hetken bordilla ravattomme lentokentän läpi. Eipä muuta kuin lippua vaihtamaan. Venäläisen lentoyhtiön palvelutiskillä oli vain yksi asiakaspalvelija tekemässä lippuvaihdoksia. Emme ole todellakaan ainoita vaihtamassa lippujamme, ja jonon kärjessä oleva 4 kiinalaisnuoren porukka intti vastaan tunnin verran pysäyttyen asiakaspalvelun kokonaan. Samalla porukkaa yritti ohitella joka puolelta, joten piti oikeasti taistella saadakseen palvelua. Ja sitten tämän jälkeen unottamaan vielä toiselle tiskille. Tässä kohtaa boarding oli jo kohta alkamassa, joten meidän oli pakko ryhkeästi tunkea tiskille ja lykätä ensimmäiseltä tiskiltä saamamme lappu asiakaspalvelijalle sanoin 15 minutes. Lopuksi vielä varmistettiin, että kai rinkkamme löytää uudelle lennolle. Kaikista vakuutteluista huolimatta saavuimme kuitenkin Suomeen ilman rinkkoja.